Haastattelussa TPS:n parhaana palkittu Janne Hoikkanen. Janne, hyvä alku teiltä, mutta ei riittänyt yhtä maalia enempää. Kertaa vähän omin sanoin nyt tätä pelin alkua ja peliä. No, aika vauhdikas peli, ja niin kuin sanoit, tuntui siltä, että startti oli meillä hyvä ja ensimmäisellä erätaulukin vähän puhuttiin siihen malliin, että otetaan se ensimmäisen erään kymppi mukaan, niin kyllä me ollaan aika vahvoilla. Ja kyllä ihan tuossa pelin niin kuin ihan loppuminuuteille saakka oli jotenkin luottavainen fiilis, että jos me pystytään luomaan niin kuin noin monta laukaisupaikkaa ykkössektorilta, niin kyllä se yleensä riittää useampaan kuin yhteen maaliin, mutta tänään siellä oli hyviä torjuntoja ottava maalivahti vastassa ja sen lisäksi myös uhrautuvia peittoja. Et siihen vielä vähän ainakin tarkkuutta vaadittaisiin. Kauhean alku ei ole teille ollut varmaan tuloksellisesti ainakaan sellainen, mitä olette ottanut. Kuinka iso pettymys se on ja aiheuttaako se joukkueessa nyt tällä hetkellä pientä kuohuntaa vai onko rutiinitaso niin kova, että luotetaan, että se kääntyy tosta? No tietysti kolme tappiota kolmessa ekassa pelissä, niin ei se ole se, mitä me ollaan niin kuin lähdetty hakemaan. Eikä myöskään se, mitä niin kuin voisi rehellisesti sanottuna odottaa, että tämäkin on kyllä mun 10. kausi liigassa ja kyllä kun tässä kausi lähti käyntiin, niin en tiedä onko aikaisemmin ollut yhtä luottavainen olo siitä, että me ollaan tehty fysiikkahommia tosi hyviä, lajia lisättyä ja siellä mun mielestä järjestelmällisesti kehitetty, mutta nyt se vaan pitää saada realisoitumaan sitten tuohon pelikentälle, että en osaa sanoa muiden tunteista, mutta kyllä mä ihan luottavaisin mieli itse olen kyllä jatkosta, että se tulee vielä sieltä kyllä. Kiitos Janne ja tsemppiä jatkoon. Kiitoksia. Ja seuraavana kotijoukkueen parhaana palkittu Roni Tuononen. En ole Ronin torjuntamääriä ehtinyt vielä vilkaisemaan, mutta niitä oli enemmän kuin 6. Oliko hikinen iltapuhu? No oli kyllä aika. Varsinkin alussa oltiin tosi huonoja pallon kanssa ja hirveitä hasseja. Siinä tuli ja vastustaja sai ykössektorin tontti, että kävi siinä vähän tuurikin, ettei mennyt. Sitten viimeinen erään, en tiedä, roiskittiin vaan pallo päätyi ja peiteltiin. No, sulla ensimmäiset pelit keltasinisten maalivahtina, 2 ottelua, 2 voittoa, 2 päästettyä maalia. Ei varmaan hirveän paljon enempää ole nyt maalivahtina voinut tuohon alkuun niin odottaa. No joo, ei tietenkään. Vähän voisi sanoa, että on mennyt jo nuo pelit. Kyllä pitää antaa propsit meidän äijille, että kyllä ne puolustaa ihan sikkaa hyvin ja peitteet. Kiitos Roni ja ei muuta kuin tsemppiä huomissa. Yes, kiitti. Ja seuraavana haastattelupisteellä TPS-päävalmentaja Raato. Santeri, sanoinkin Jannelle jo tuossa, että oli hyvä tulo teiltä peliin. Miten sä itse valmentit tämän pelin läpivientiä ja käänteitä summat? No tietysti takki aika tyhjä aina tuoreeltaan ottelun jälkeen, mutta kyllä meiltä niin kuin vahva oli ottelun sisään tulleet. Tsekkasin nopeasti laukaukset ja jos oli kokonaisuutta, niin 62 laukausta oli ainakin merkittävä. Kyllä siitä nyt melkein yksi jos toinenkin enemmän olla tuolla tulosta sitten. Ei saatu siirtyä ensimmäiseen erään ja mun mielestä me pelattiin ihan sillain niin kuin hyvä peli. Tuossa on ollut niin kuin pari ehkä vähän niin kuin nuhasempaa ottelua ja jos miettii niin kuin tätä, niin oli tämä selkeästi parasta otteluista ja paras ehkä niin kuin ottelun läpi vietikin, vaikka se nyt aika paljon siinä virtas ajoittain. Ehkä turhaankin uskon, että puhun siinä ihan niin kuin vastustajakin valmentajan puolella. Oli siitä vähän ajoittaa puuttu, mutta sillä lailla meidän näistä 3 pelistä niin paras ja saatiin paljon ykkössakkoja ja näin, mutta ei saatu tulostalulle siirtymään ja silloin sitten hävitä. Niin, tuli ensimmäinen kausi pääsarjassa päävalmentajana, 3 ensimmäistä ottelua, 3 tappiota. Valmentajat on yleensä itsensä kriitikkoja ja ruoskijoita, niin kuinka pitkä koti valmentajalla nyt Oulusta Turkuun? Pyöriikö paljon mielessä? Niin, miesten liigassa päävalmentajana, mutta ei ollut startti, mitä haluttiin, mutta oli startti, mikä saatiin.
Että ei tässä nyt kannata surkea itkeä sen kummemmin. Että on salibändiä ja tota, sitten kun pelaa tarpeeksi hyvin, niin sitten pelejä voittaa. Ja vielä ei olla oltu selkeästikään tarpeeksi hyviä. On ihan loogiset syyt ollut ainakin noissa kahdessa edellisessä pelissä, että mistä se kiikastaa. Ja sitten on tiuhaa tahtoa, että omaksuu nopeasti ja tässä on aika hyvä omaksuminen ollutkin meillä, että kyllä tässä niinku taas oltiin parempia kuin kahdessa edellisessä. Pari treenipeliä pelaamatta koronatohtuen siirtyi tuossa ja tota, nyt mentiin tähän päivään tai tultiin päivään vähän sillä teemalla, että nyt on ne kaksi treenipeliä, mitkä jäi pelaamatta, niin pelaamme sarja alkuun ja nyt sitten otetaan täällä uudestaan kausia. Ja niin on tuossa aikaisemmin, niin ensimmäisestä paras ottelu, mutta ei se nyt riittänyt. Kyllähän se nyt pidempään tässä, kun tappio on ottaa, mutta niin kuin tässä nyt ainakaan tunteiden kuohussa on mitään analyysiä sen enempää tehdä, että nukutaan ja mennäänkin lisää. Hyvä, kiitoksia paljon ja turvallisuutta. No niin, kiitos.